9. Nämä ovat hänen ensimmäiset maailmanmestaruuskilpailunsa aikuisten tasolla. Seurassani naisten kisassa asiantuntijamme Euroopan mestari Laura Lepistö. Sano, että nämä Junakimin hyppyyhdistelmät, ne ovat pitkiä ja kovalla vauhdilla tehtyjä, vie melkein puolet tästä kentästä. Ja kolmoisflip. Not sure she was round. No, she didn't get the elevation on the second part of that combination, double-footed, and there's going to be a downgrade there for sure. What a lovely triple salchow. Vastaan. Näissä kisoissa on nähty useamman kerran se tilanne, että laidat ovat vähän kolisseet. Se on tullut jo kerrottuakin, että ja viimeinen hyppy, kaksoisaksel. Ja kaksoisaksel, mihin